jättiläinen kohtaa Dag Hammarskjöldin. Näin. Me ollaan tehty tätä aika pitkään. Se äänittää toi tuoli. Vaiko se? Me sä äänitätte minun. Olen suurempi kuin King Kongi. Suurempi kuin Monty Kongi. Minä olen jättiläinen. Olen tosi jättimäinen. Olen Pontus jättiläinen. Tässä on 3 sointua. Tässä on päivä. En saanut edes kaatumaan sitä. Kohta rikotaan rummut. Tää ainakin kapula. Mitä sitten? Suoratipussi. Vai suoratipussi vai Saksa? Otetaan suoratipussi. Toivottavasti harmeen. Polviasema. Ei tää kun polviasema. Sä voit ottaa. Kuminen suorati pussi on huono suorati pussi.